Katsotaan lyhyesti näitä tehtäviä. Eli näitä oli 7 tehtäväsarjaa ja verkkotentti. Näillä on kaikilla aikataulu, jolloin nämä on tehtävissä. Sitä aikataulua voit tsekata täältä kalenterista. Täältä löytyy aina merkinnät tapahtumille, milloin siellä aukeaa ja sulkeutuu. Tai ne löytyy täältä eri tehtävien kohdalta, että milloin kukin tehtävä on tehtävistä. Eli täältä sivuvalikosta löytyy eri viikkojen tehtävät näiden aihepiirien mukaan. Ja täältä jokaisesta aihepiiristä voi katsoa, että milloin nämä sulkeutuu ja avautuu. Eli näitä ei voi tehdä kuin tiettynä ajankohtana. Silloin kun tämä tentti on auki, niin tosta voi aloittaa tentti. Huomatkaa, näitä siis kutsutaan tentiksi näitä viikkotehtäviä. Ja täällä kerrotaan, että tämä on tehty tehtävissä vain yhden kerran. Eli silloin kun te aloitatte tämän tentin, niin täällä heti käynnistyy kello. Eli huomatkaa, että 3 tunnin tai tämän tehtävän aikaraja, mikä se nyt missäkin tehtävässä on, niin sen jälkeen tämä tehtävä automaattisesti palautetaan ja teillä on vain yksi mahdollisuus tehdä näitä tehtäviä. Näissä tehtävissä on 10-20 tämmöistä tehtävää, jossa yleensä on näitä rastitusruutuja. Voitte arvailla näistä sopivia vaihtoehtoja. Täällä voi joskus olla jotakin tämmöisiä laskutehtäviäkin. Joskus laskutehtäviä palautetaan ihan numerinenkin arvo, niin katsokaa silloin, että jos siellä on jotain desimaalipisteitä, että käytätte pistettä tai pilkkua siten niin kuin teillä se on siinä asetettu, eli miten se näkyy siinä tehtävässä, jos siellä semmoisia pilkkuja tarvitsee käyttää. Jossakin näistä tosiaan on useampi vaihtoehto. Näin ei kannata tehdä, että laittaa kaikki, koska tämä kyllä huomaa, että nyt yritetään arvata. Jossakin tehtävissä tosiaan täältä löytyy näitä laskutehtäviä, jolloin tehtävä voi olla tämmöinen rastitettava. Tässäkin näyttää just olevan nyt selainasetukset vähän pielessä. Eli tuo näyttää vähän alaindeksin hassulla tavalla. Eli tsekatkaa siellä harjoitustehtävän avulla, että teidän selain toimii. Tämä tukee ainakin virallisesti Firefoxia sekä Microsoftia. Itse käytän tästä just tällä hetkellä Chrome-selainta. Operallakin tämä toimii samoin kuin eri matkapuhelimissa tämä toimii ja tableteissa, mutta tsekatkaa niiden toiminta. En sillä testitehtävällä, niin näette, että varmasti näkyy. Sitten täällä on tosiaan tämmöisiä esse-tehtäviä myös, johon pyydetään vähän laajempaa vastausta. Ja näistä toivotaan tosiaan sitä omin sanoin kerrontaa. Ja tästä kun rupeaa miettimään, että mitä tähän pitäisi vastata, niin muistutus tosiaan, että teillähän on tässä koko ajan tämä oma kurssitehtävä sivut auki muun muassa, eli me oltiin nyt täällä vahvistin tehtävässä, niin voi toki kaivaa tältä verkkomateriaalista. Tuolta löytyy tuo vahvistin aihealue. Kaivella löytyisikö täältä nyt esimerkiksi mikä oli kuorma. Jaha. Jos ei täällä löydy, niin toki kannattaa käyttää verkon kaikkia lähteitä apuna. Tietysti monen menee heti tähän Wikipediaan, mutta täältäkin löytyy ihan helposti tavaraa, mutta kannattaa katsoa vähän useammasta lähteestä. Ja tarkoitus ei ole toki se, ettei tehtävää tehdä tätä copy paste juttua. Että jos tämmöisiä tehtäväpalautuksia näkyy, niin näistä ei kyllä kovin paljon pojoja tuu, korkeintaan miinus semmosia. Eli mieluummin lyhyesti ja omin sanoin noista jutuista. Kannattaa käyttää niitä lähteitä tietysti, sitä tässä harjoitellaan. Pankaa vaikka näin, että lähteet.
Wikipedia, sit jos esimerkiksi näin laitat. Tai se joku kurssi tai lähdesivu, mikä siltä nyt olikaan sitten teidän löydettävissä. Eli viittaatte sitten siihen lähteeseen, mistä sen tiedon olette kaivaneet. Täältäkin varmaan jotain löytyisi, mutta pannaan nyt tuosta vaikka esimerkkinä toi. Toi riittää nyt ihan hyvin lähdemuotoiluksi. Tosiaan tässä ei niin muodon puolesta olla nyt, että se tarvii olla hieno, kun siinä on se asia. Mutta tehtävissä siis oli näitä arvaus, essee, lasku, yhdistämistehtäviä, vähän erilaisia. Kello käy. Viimeistään 3 tunnin päästä pitäisi olla tämä tehtävä valmis, mutta sitten kun saatte sen sitä ennen, niin te voitte sen 3 tunnin ajan tehdä sitä, mutta sitten lopulta palauta kaikki. Ja tämä varmistelee vielä tätä useamman kerran. Nyt se lähti sinne arvosteluun. Tuolta näkyy, että se on tehty 5 minuutissa. Arvosanaksi ei ole tullut vielä mitään, eli tämä kertoo kyllä, että ne pisteet sitten, mutta meikäläisen pitää ihan käsineen sitten lueskella nämä teidän sanalliset vastaukset ja antaa näistä sitten plus- ja miinuspisteet. Joskus näistä saa sitä palautetta, erityisesti silloin, kun se toi viimeistäänkin saa ne pisteet, kun tämä tehtävä aika, suoritusaika on päättynyt ja kaikki on palautettu ja sanallisetkin tehtävät on arvioitu, mutta siihen menee yleensä semmoinen viikko sen tehtävän sulkeutumisen jälkeen, ennen kuin näette nämä pisteet. Eli tehtävät löytyy täältä jokaisen kohdista. Ja jos katsotaan, että mistä näitä näkyy teidän tätä pistetilannetta, niin täältä arvioinnit kohdasta voitte katsoa, että mikä teidän pojot onkaan. Eli tänne tulee näihin viikkotehtäviin, eli puolet arvosanasta määräytyy näistä viikkotehtävistä ja teidän käymästä keskustelusta näissä keskustelualueilta. Äsken tein tämän yhden tehtävän, mutta siitä ei ole vielä sitä sanallista arviointia arvioitu, niin siitä ei ole tullut vielä pisteitä, mutta nämä, mistä täällä on pari esimerkiksi tehty, niin täältä on saatu yhteispojot sitten laskeskeltua. Ja tuossa näkyy koko kurssi yhteispisteet, niin lyhyesti sanottuna puolet pisteistä, sillä saa alimman hyväksytyn arvosanan, eli meillä 1. Ja 1-5 arviointiasteikkoja, se on tuosta sitten tasaisesti jakautunut noiden pisteiden mukaan. Eli jos haluatte sen 5 parhaan, niin teidän täytyy myös tehdä näitä, osallistua tänne keskusteluun, ja sieltä saa niitä pisteitä katsottua. Täällä on myös vähän statistiikkaa, että muun muassa siitä, että mikä on teidän sijoitus tai miten kaikkien tehtävien keskiarvo yleensä on koko kurssilla tehty. Eli esimerkiksi tuossa tehtävässä 7 viimeisen kertaisella vastauksella on ollut siellä 49 91 vastaajasta. Mutta yhteispojista määräytyy puolet arvosanasta, 1/4 arvosanasta määräytyy sitten verkkotentistä, kun se ajankohta tulee, ja sitten täällä on vielä lisätehtävät, eli jos käy jotakin, niin sitten erikseen sovitaan jonkun pakottavan tarpeen syystä, jos teiltä on vaikka labrakäynti jäänyt väliin, niin suoritetaan sitten siihen lisätehtäviä, ettei jää kurssi sen takia kesken. Mutta lyhyesti viikkotehtävät, puolet arvosanasta, webtentti 1/4 arvosanasta ja laboratoriokäynti 1/4 arvosanasta, niin siitä tulee sen koko tarinan pisteet, ja sen hetkistä tai kulloistakin tilannetta voitte seurata täällä teidän omasta näkymästä, ja muistakaa tosiaan katsoa näin, että minkäkin viikon tehtävät ovat tehtävissä. Ja sen verran sanon vielä, että uusintakierros tulee vielä loppukeväästä,
ja silloin voi yrittää vielä arvosanojen parannustakin, eli jos tekee uudestaan nämä tehtävät tai täydentää puuttuvia, niin erityisesti kun tekee 2 kertaa, niin keskiarvo näistä yrityksistä tulee sitten sinne loppupisteisiin, mistä se tehtävä arvosana muodostetaan.